Mitähän vittua taas tänään tekee? Saatana, puuttailee vaan vittu kone. Vittu. Joka päivä kerran puuttaa. Se on kuule sen merkki, että varmaan rupee niinku toi poveri hyytyy. Siellä on noin 13-16 gigaa tilaa. Teillä on vajaa 3 gigaa. Oliko sitten H-asema, niin siellä on satoja gigoja. Tää vaan saatana puuttailee. Vittu, tossa piti kattoo taas meininkiä, niin ei jumalauta. Taas käynnistellään. Ei jumalauta tän kanssa. Hoho, kyllä täytyy mennä kyllä nyt kipin kapin kauppaan, ettei hajoa sitten lopullisesti. Hajua lopullisesti. Voisin todella puhdistaa tuolta taas. Puhdistaa konetta, mutta ei vittu. Tää rupee huolestuttamaan. Mikä tämän aiheuttaa, jumalauta? Tää käynnistyy kaiken maailman saatana ohjelmia. Joo. Kyllä. Tyhjä käydä toi näytönsäästäjä asetukset läpi, jos on muuta, onko siellä mitään shooting downia hommia. Näin. Jatketaan tästä näin, katsotaan miten käy. Käy sitten juu. Rupeeko tää pahenee, tällä täytyy nyt sitä puhdistusilmaa hankkia. Tällä kertaa ihan kompura perkele, okei kunnollista, jumalauta, hajoo kone. Eikä nyt ole edes kesäkausi, vittu. Niin on. On liian koville joutunut kone. Näin se vaan menee. Jatketaan, katsotaan. Katsotaan nyt sitten. Vai onko se ton Philipsin asema syy? Philips vittu, syö virrat lopukki. Jumalauta, virtaa!